liikuta ollenkaan. Siis naiset liikkuu ja miehet seisoo. Tai siis ei sul seiso, mutta sä niinku seisot paikallaan. Jumakauta! Täytyy varmaan lähteä tanssikurssille. Mä haluan, että miehet pyörittää. Säkin oot varmaan joku opettaja. Se on kyllä mestari, jos sä maistattelee. No niin. Tommonen hemaseva nainen ja... Kiitos. Äijä vaan seisoo. Hei, mies pyöri! Sekin osaa liikkuu! Kauhe pitkä kappale! Pitääks tää niinku jaksaa loppuun asti?